mikähän se nyt maksaa. Terve! Seuraava päivä siitä, kun me on viimeksi kuvannut ja minä tuossa sen jälkeen selvittelin airbagin hommaa ja tulokseen tulin, että se airbagin ratin kehä on rikki ja kävin tuossa tilaamassa jo uuden, maksoi 30 €. Tosin korjasin sen valon myös vastuksella tuossa, että jos sattuu, että minä sitä kerkeää vaihtaa, niin voin käydä katsastamassa autoa. Ja airbagin lamppu ei palaa siitä. Se tosiaan vaatii 3,3 ohmin vastuksen sinne johtojen päähän, niin sillä saa kuitattua tuon airbagin valon, tai se luulee, että siellä on airbagi sitten tuo systeemi. Mä ajattelin nyt alkaa säätämään noita renkaita tästä, kun aurauskulmat on ihan mitä sattuu, niin ajattelin laittaa sillä lailla, että se on vanteen reunasta millin niin sanotusti auraa ulospäin, kun se pitää laittaa niin minä luulen, että me mennään aika hyvin nollakulmaan sitten, niin ei ainakaan nuo renkaat kulu ennen kuin minä sitten kenties käyn sääjättämässä nuo aurauskulmat tästä. Ja takapuoltahan ei näissä pysty edes säätämään, joten sitä virallista sen takapään aurauskulmaa minä en edes tiedä, mikä tässä pitäisi olla. Ja minä luulen, että sitä ei välttämättä ole edes missään. Se luultavasti laitetaan sitten vaan niin sanotusti pikkusen ehkä sisällekäsin joku astepari. Mutta semmoista. Laitaanpa säätämään. Olen laittanut tässä siiman kulkemaan, mitä te tuskin näette, auton kylkeä myöten suoraan linjaan. Ja kun tässä on sillä lailla, että etuakseli on 16 milliä leveämpi, tai siis käytännössä se tarkoittaa, että se on 8 milliä puolensa leveämpi. Ja sitten mulla on tuolla 12 millin spaceri, plus että tuo vanteen reuna, tai siis tuo mistä me mittaan, on 5 milliä täällä käsin kuin mitä takavanteissa. Johtuen siitä, että noissa on 2 pulttijakoa. Se 8 plus 12 plus 5, niin se on 25 milliä, eli tämä on 25 milliä, pitäisi olla tämä puoli enämpi täällä käsin kuin tuo perä. Ja nyt se pitäisi olla sillä lailla, että kun tästä keskeltä mittaan, tämä nyt ei todellakaan ole mikään tarkka mittaus edes, kun tämä tehdään näin, niin tämä on nyt 16 milliä. Ja sitten täällä, niin täällä pitäisi olla 18,5 milliä, koska tämä pitäisi olla 25 milliä syvempänä tuon. Ja minä tuosta nyt mittaan, niin tämä nyt on 18, eli kun siirtää vielä pikkusen tänne päin sitä 5 milliä tänne. Niin sitten me päässään. Sitten tämä pitäisi olla periaatteessa tuon, pitäisi olla suorassa linjassa tässä. Ja sitten minä voin katsoa täältä näin, että paljonko tämä nyt auraa tämä systeemi, kun minä tästä nyt katson, että tuosta mittaan, niin tässä on 10,1 ja täällä on 9,9. Niin minä voin tällä nyt sen kuitenkin sillä lailla niin suht kohtsaan ehkä suoraan, jos minä nyt olen mittanut tämän oikein. Ja tosiaan se 5 milliä tässäkin välillä, niin se tekee jo useamman millin tässä ja tossa. Mutta ainakin minä lähelle pitäisi päässä sitä. Ja pääsen sillä lailla, että minä tiedän, että tuo nyt ei ainakaan ole sisällekäsin tuo rengas. Luultavasti. Ainakaan vaan hirveästi. Mutta me palaan säätelemään, niin katsotaan mihinkä me päädyttiin sitten loppujen lopuksi. Mä kyllä mihinkään liikuu. Liikkuuko ratti, saatana varmasti? Luulen, että meillä liikkuuko ratti. Tuo ratti saa jotenkin. Joo, niin se näköjään tekee. Niin, ratti on lukittu liinoilla tuohon ja se ei liiku sitä yhtään mihinkään, niin nyt me voidaan alkaa säätämään tätä ja mittailemaan. Pitää vielä uudestaan mitata kaikki. Sitten vasta säätää.
Minä luulen, että tämä minun menetelmä toimii ihan hyvin ja mä oon laskenut tavallaan nuo, että tuon suorassa noiden napojen nähen, koska ne oli katsottu nämä renkaat ihan vaan vatupassilla ja silmällä kuntoon, että ne olisi suht koht suorassa, niin niissä ei hirveästi heittoa ollut, eli ne oli etäisyyden puolesta ne oli niin tavallaan melkein samassa, samoin kuin tuo takapää. Tämän puolen takapää, niin se ei tule harittaan, tämä menee pikkusen ehkä sisälle käsin, kun tuo pää harittaa tuolta, että se nyt johtuu varmaan pelkästään niistä minun palikoista, kun minä olen hionut tavallaan sitä reikää tarpeeksi ovaaliksi täältä, että minä saisin sitä niin harittaan tuon rengasta. Mutta joka tapauksessa ne on aika paljon aurauksella nuo renkaat olemassaan vakiona, koska nythän se on ollut ennen suorassa näin, niin nyt se on ihan periaatteessa vinossa, niin se on tullut varmaan sen 5-6 milliä tänne käsin tämä on niin etupuoli tuosta, että en tiedä sitten, täytyykö seurata nyt takarenkaita, että kuluuko ne vai eikö ne kulu ja mitä niille tapahtuu. Toki eihän se näin matalalla koskaan ole tämä auto, jos se vakiokorkeudessa on, mutta joo. Minä luulen, että niistä tuli ihan hyvät. Nyt pitäisi alkaa vielä käymään läpi nuo jarrut, eli minun täytyy nuo renkaat käyttää vielä pois ja käyttää nuo takajarrulevyt pois. Nuo etujarrulevyt, minä luulen, että ne on ihan ok, niissä ei ole mitään, vaikka se vähän pehmeältä tuntuu tuo. Mutta minä luulen, että takapää vaikuttaa nyt siihen polkimen pehmeyteen aika paljon. Joo. Kuinka hyvin tämän tähän kameraan saapii, mutta tässä nyt näkyy se, että se syy siihen, miksi nuo jarrut ei ole topannut. Tämä on ihan tämmöistä kiillottunutta ruostetta täynnä nyt nämä levyt, niin täytyy käydä tuolla rälläkellä ajelemassa pois tuosta nuo ruosteet, niin minä luulen, että se alkaa toppaamaan kunnolla. No niin, levy on nyt puhistettu ja takas paikalleen. Putsasin vielä tuolla break cleanilläkin sen, niin eiköhän sitä hyvää tulee. Onneksi muistin, että mulla oli tämä vielä. Olen tämän joskus ostanut sitä varten, että mä silikoonia poistelen tuolta kaakeleista. Tämä toimii siihenkin. Tämmönen porakoneeseen kiinnittävä. Miksi tätä nyt sanotaan? Kumilaikka. Tälläpä saapi kyllä varmaan noita maalipinnastakin, mutta pitää olla kyllä tosi varovainen, jos maalipinnasta jotakin tällä poistaa. Tämä kuumuu niin helvetisti, että se polttaa kyllä äkkiä tuon maalipinnan rikki. Mutta joo, tosiaan tämmöisellä me otin poistua nyt, sillä se lähti. Sitten pitäisi vielä viimeiseksi varmaan tinnerillä pyyhkiä, mä olin ABS, niin minä luulen, että kun minä pyöstin niitä tinnerillä pyyhkäsen, niin se ei ainakaan siihen kerkeä vielä sulattelemaan tuota. Mutta ei siinä. Vielä pois ja sitten katsotaan, jos me saadaan teipit uudet ja paikalle. No niin. Mä pitäisi nyt laittaa sillä suhtkot keskellä tässä. On varmaan siinä se nyt ole niin just, jos nyt ostasin suunnilleen auto. Varmaan riittää. Noin, nyt. Tän absoluuttista kohtaahan me en enää saa sinne takaisin, mihinkä se meni, mutta minä nyt oletan, että mulla on semmonen 2-3 milli varaa tässä, että olisi niin sanotusti sen verran varaa vähän niin sanotusti epäonnistua, että se ei tarvitsisi olla niin justiinsa. Olisi niinku siinä. Voi olla, että se on vähän se huonosti, mutta
Se on nyt siinä ja sille ei enää... Sitä ei enää sitä pois oteta. Tai otetaan pois, jos tuntuu, että se on ihan helvetin väärässä. En luulen, että se on ihan hyvä asia. Mä pitäis kokeilla vielä se lista siihen. Mitäs mulla on nyt toi? Otetaan nyt yksi ensiksi ennen kuin laitetaan toinen ja sitten katsotaan, että kuinka meille kävi tämä asennuksen kanssa. Onko se mukaan noin paljon satana? Täällä käsin tuo homma. Ja muistan, että siinä on joku... Ei, kyllä se siinä on. Muistan, että siinä joku väli oli, mutta että se noin suuri olisi ollut se väli. En tiedä. Olisi aika hyvä varmaan on siinä. No niin, ja ennen kuin tässä nyt aletaan laittaa tuota oikeasti kiinni, niin minä panen tähän vielä semmosen teipin. Mulla on tommoista hienoa Kiinasta tilattua tämmöstä carbon-teippiä tässä, niin ajattelin, että jos minä laitan tämän. Tuossa oli semmoinen teippi olemassa. Niin ajattelin, että jos minä panen tähän nyt tämmöisen teipin tähän näin, niin se vähän suojaa tuota sitten. Perkeleen teipit, satana. No! Helvetti. Tarttuu kaikkeen muualle, mihin sen pitäisi tarttua. Mäkin olisi voinut tietenkin laittaa jo silloin ennen kuin laitoit noita ovia paikalleen, mutta on taas tätäkö ei muista. Ei muista. Saa nyt tehdä kuinka hyvin tämä pyssyy edes tuossa. Semmoista. Oho, no niin se vaikuttaa. Se on ihan hyvä liino olis kenties. Mä en varmaan mitään sitä näekään, mutta se on mitään väliä. Näette sitten lopputuloksen, mikä sitä tuli. No niin, hetken aikaa saadaan miettiä, että miten tämä systeemi tähän, mutta tämä tulee tälle puolelle. Mulla onkin tämä uusi, joka on ollut paskana. Se tulee nyt tähän sitten. No, tuo pitäisi alkaa menemään. Jaha, mikäs sieltä nyt sitten hajosi heti? Oles saatana tässä käyttänyt paikallaan, niin heti on rikki joku. Ei täällä kyllä mitään. En tiedä kyllä. On niin puhaskin tuo osa, ettei se kyllä tästä ollut. Mitä helvetillä missä on tämän tähän kiinni. Tuohon se haluaisi mennä. Noin. Ja tuo haluaisi olla tuolla kiinni, mutta kun tuolla lähtee koko paskasana irti. Mistä luulen, että se on aika hyvä se, kunhan se onnistuu. Siinä se on, missä se kuuluu varmaan ollakin. Tavallaan laittaa kiinni nuo helmat kiinni, niin se on sit siinä. Tai siis tuo alahelma. Helmat on nyt molemmin puolin kiinni. Ja tästä tuli ihan minusta viksu tosta. Ja kuinka hyvin se siihen kameraan taas näkyy. Pitää panna vähän pienemmälle että tosta. Niin sanottu pieni detaili tuli tuonne nyt, että se on tuommoinen hiilikujun näköinen teippi tuolla suojana. Niin ihan näyttää hyvältä, kun täältä kaukaa katsoo. Täytyisi vaan tähän melkein vielä hommata semmoinen samanlainen tuommoista jonkunlaista suojaa kuitenkin. En tiedä sitten, että hommaako semmoiset oikeanlaiset semmoiset niin sanotut kromiiset vai sitten vai tuommoiset vaan tuommoiset teipit pelkästään.
Nekin voisi oikeastaan melkein jopa teettää tuohon nuo jutut. Mutta se olisi nyt siinä. Ja seuraavaksi on pelkästään varmaan pesuhommat ja kaikki muu on tässä onkin jo tehty. Paitsi nuo pitää laittaa nuo renkaat vielä kiinni. Sitten pitää, kun sapikatsastuksesta käytyä, niin säätää vielä nuo renkaat niin sanotusti kohilleen. Nythän ne on ihan mihin se sattuu, mutta täytyy mennä niin sanotusti vakiosetupilla tuonne katsastukseen ennen kuin alkaa värkkäämään noita. Mutta joo, seuraavaksi vähän kiilotusta ja semmoista käydään nuo läpi, mikä me on hionut. Tuossa on yksi kohta, minkä mä oon korjannut ja täällä puolella on kanssa, mistä me hioin valuman jo pois, kokeillaan, minkälainen tuosta nyt tulee. Se on vaan 600 nyt hiottu, siinä pikkusen vielä tuntuu noita valumia, niin täytyy sitä pikkusen vielä siitä tasoitella, mutta joka tapauksessa täytyy käydä nuo vielä läpi valumakohat sitten jossain vaiheessa. Mutta se on paljon mukavampaa, kun ulkona on lämmintä ja sitten voi juoda vaikka kaljaa samalla. No niin, auto on pölyt pyyhitty pois. Mulla nyt on tämmönen perus tämmönen pikkunen ilmalla käyvä. Mikä sitä nyt sanotaan? Ilma juttu. Nyt ajattelin tällä testata. Josta mä nyt lähtis tonni sellaisen vaan tosta hiepasin äkäisesti. Varmaan pitäis tonni 500 salaa vähintään hiepasta, että se tulisi hyvää siitä, mutta hän nyt kokeilin ensiksi. No niin, nyt se ainakin näyttää, että hiomajälkiä, mutta hirveä on vielä tuo helvetin valuma tuossa. Pitää nyt katsoa sitten jossain vaiheessa, kun alkaa käymään läpi tämä, että saisi nuo kaikki pois. On se nyt ainakin kiiltävämpi. Siinä ei näy enää sitä hiomaläikkää, minkä me siihen tein äsken. Pitkä aika, kun viimeksi on kuvannut, muistan kuvanneeni maalipinnan kiillotusta viimeksi ja sen jälkeen en ole tähän autoon liittyvää kuvannut mitään. Mä oon käyttänyt sen katsastuksessa, se meni läpi ilman minkälaisia ongelmia. Luonnollisesti, kun kaikki piti olla kunnossa ja niin ne olikin. Mä oon ajanut sillä kesään, se on toiminut ihan hyvin, ei minkäänlaisia ongelmia ole ollut. Ja niin tässä tulin nyt on jo syksy tosiaan ja tulin tuossa yksi päivä kotiin ja alkoi lämpövalo vilkkasemaan mittarissa ja höyryä tulemaan tuolta konepellialta. Mä ajattelin, että no voi perkele, siellä on joku varmaan kansi tai joku pahvi mennyt rikki, mutta se oli tuo minun patenttikorjausletku, minkä me on korjannut vaan vulkanisoituvalla teipillä, niin meni rikki ja pukkas kaikki nesteet tuonne pakosarjan päälle. Eli ei onneksi ollut sen kummempaa vikkaa siinä. Mutta minä tilasin uusia, tässä on ollutkin tämmöiset kiinalaiset halvat nämä. Mä maksoin 70 koko satsi. Yhden letkun takia tilasin koko satsin ja mulla on nyt noita varaosia tuossa. Katsotaan kuinka aikaa ne kestää. Vaihan vaan tuon ja sen jälkeen katsotaan sitten, että mitä kaikkea tässä on vielä kesken ja mitä pitäisi tehdä ja sen semmoista. Mutta mie vaihan tuon ensiksi. Katsotaan sitten. Mutta miksipä tässä nyt ei voisi samalla tätä ruuaa, niin jutellaan niistä, mitä tässä on vielä niin kesken ja mitä pitäisi tehdä ja muuta. Siis semmoista, mikä tavallaan häiritsee tällä hetkellä itseään. En ole saanut maalattua, tai huomasin, että mulla oli jäänyt maalaamatta tuo perälunkan se merkki, Volkkarin merkki. No sen me on hionut, mutta en ole jaksanut sitä maalata. Ja tuo näyttää tuo perä aivan hirveältä, kun sitä ei ole sitä merkkiä siellä. Eli se pitäisi tehdä. Sitten kun me kävin nuo ikkunat tummentamassa, niin sinne jäi semmonen yksi pikku sormi.
semmonen, mikä aina tulee, vaikka sen painaa, niin se sieltä ruopii itsensä tavallaan irti. Ja se pitäisi käydä nyt laitattomassa. Se käydä vaan soittaa sille kaverille, joka ne laittoi, niin varmaan saan sen niin sanotusti takkuuseen kyllä laitettua, ettei siinä ole mitään onkelmaa. Sitten minä huomasin, että kun me on ajanut tällä nyt, niin aluksi nuo raapi tietenkin nuo renkaata vaan hirveästi tuonne, tai takkaa raapi hirveästi tonne osuu. Tai no puskuriin ja sitten tuohon kaareen. Ja en ole oikein tyytyväinen tuohon, miltä tuo nyt näyttää nuo kaaret. Eli mulla on suunnitelmissa, että sitten jossain vaiheessa, kun nyt Audia saan laitettua siihen kuntoon, että me pystyn sillä niin sanotusti kesäisin ajamaan, niin me alan sitten värkkäämään tätä. Ja teen melko varmasti ihan vaan. Vittu, tätä tulee nyt paljon tätä nestettä. Pellistä tehen nuo levitykset tuonne taaksekin sitten jossain vaiheessa. Eli semmoset niinku ihan kunnolliset. Hitsailen sinne sitten semmoset niinku kunnon oikeanlaiset levitykset. Tuo on nyt pöljän näköinen oikeastaan. Se on se ulkonäkö, mikä mulla nyt oikeasti rassaa tuossa eniten. Ja sitten kun en saa noita renkaita sillä tavallaan, mitkä tässä nyt on, niin en saa niitä tarpeeksi ulos tuotua, vaikka mulla sitä 25 spaceri on. No eessä nuo on ihan ok, ne renkaat on suht koot hyvässä paikassa, mutta ei nekään ole sillä niin kuin ne tykkäisi, että ne pitäisi olla, ne saisi olla ihan tuossa ulkoreunassa, että ne näyttäisi niin sanotusti hyvältä. Sitten mulla on se levipellien projekti on kans menossa tuolla tällä hetkellä. Sitten itse asiassa tuli mieleen nytten. Tosiaan niin tuli tuossa mieleen, niin sain tämmösen Eville tämmösen endoskoopin, millä pystyy katselemaan noita reikiä. Ja tässä on tosi pieni tämä mikä tämä nyt on, tämä kameraosuus. Minä tätä nyt hirveästi käyttänyt, mutta tätä nyt vähän sillä kokkelu ja minä olen oikein niinku, sanotaan, että sillä lailla en ole ollut tyytyväinen, että minä en ole tällä niinku oikein nähnyt mitään. Mutta minä luulen, että se johtuu, kun minä yritin katsella noita koteloita tästä, mutta se johtuu siitä, että kun tähän tarttuu kaikki tähän kameraan, kun se on täynnä sitä kotelomassaa tai sitä, miksikä sitä nyt sanotaan, no sitä koteloainetta kuitenkin, niin se menee tähän kameraan ja se ei sen takia näy. Tämä nyt on tämmönen, sitä nyt näkee, ainakin tällä valoisella näkee ihan hyvin, ja kuinka hyvin se siihen näkyy siihen. Kyllä tällä niinkö, hei, pystyy itsensä kuvaamaan, mutta mietin, että miten tämä, mä ajattelin, että nyt kun tämä on kesää kuitenkin tässä ollut ja nyt on ollut syksykin, se on patteri taas loppu. Niin, siis tämä nauhoittaa, täällä pystyy nauhoittamaan sen, mitä se kuvaa, että se menee tuonne muistikortille. Tässä oli muistikorttikin mukaan. Niin mä ajattelin, että mä nyt testaan ja katselen, kun nuo kotelot, mitkä mä oon hitsannut tuonne takaa, niin mä ajattelin, että jos mä pääsen sinne jostakin välistä, kun tämä on kuitenkin kohtuu pieni, niin jos mä pääsisin sinne, niin kattosin sen. Ja kokeilin endoskooppia tuossa ja no tästä näet, että kuinka paljon sitä nyt oikeastaan tuonne koteloihin näkee. Sillä on toisaalta hankala, koska se on hirveän jäykkä tuo johto. Toisaalta se on hyvä, että se on jäykkä, mutta tuommoisia laajempia tiloja, niin valo ei riitä. Tässä kameran päässä oleva valo ei riitä, että sillä näkisi kunnolla. No hitsaussaamat, mitä tuossa nyt näkyy, niin ne on ihan, näyttää, että ne on ihan ok, ne ei ole ainakaan lähtenyt vielä ruostumaan. Että kyllä sillä lailla pystyy katsomaan. Mutta me
katoin tuossa myös karttiauton sylinteriä ja just varmaan johonkin tuommoiseen sylinterin kattomiseen tämä on oikeinkin pätevä vekotin, että näyttää näkevän ihan hyvin. Ja katsoo nyt, että sehän on ihan kiva, kun tästä saapi tuon materiaalinkin ulos, niin saa teille sinne sen näytettyä, mitä se on. Mutta mitä tähän Golfiin tulee? Niin tämä alkaa olemaan niin sanotusti valmis. Seuraavassa videossa, mitä mä jo kuvannut, niin ollaan sitten Audin kimpussa. Minä nyt yritän saada tämän, tavallaan kun minä sain tämän projektin nyt siihen vaiheeseen, että sillä pystyy ajamaan ja se on niin sanottu minun käyttöautona. Niin tulen ne peltivalssit jossain vaiheessa tekemään tähän tosiaan ja niistä jonkun verran varmaan tulee jotakin materiaalia kuitenkin. Koitan tosiaan tehdä sillä lailla, että S olisi niin sanottuna kesäautona ja tämä Golf olisi talviautona. Eli vuorotellen vaihella sitä, että vähän ottaa sellaisia pienempiä projekteja, ehkä tämmöistä isoa projektia, jossa menee 2 vuotta, että sä saat sen tehtyä. Eli seuraavaksi olisi sitten melko varmasti luvassa S-laittoa ja tämä projekti jää niin sanotusti tauolle. Mutta pidemmittä puhetta tämä projekti alkaa olemaan niin sanotusti ainakin tällä kertaa tässä enempää. Minä luulen, että enempää tästä autosta ei hirveästi tule niitä videoita ainakaan jonkun aikaa, että ollaan vittu, kun hankala. Menee sekaan. Me osaa enää puhuakaan tälle kameralle. Niin, eikä tästä autosta tuskin tulee hirveästi nyt lähiaikoina sitten enää videota, että siirrytään tuon Audin laittamiseen. Ja minä laitan linkin tästä vekottimesta, jos se vielä on jäljellä tuolla e-villellä, niin käykää katsomassa. Sanoisin, että hintaansa nähden, mitä se maksaa, niin ei ehkä ole, ainakaan itse en välttämättä ostaisi tämmöistä. Mutta jos paljon kattelee noita sylintereitä ja muuta semmoisia tavallaan suljettuja paikkoja, mihinkä tarvitsee katsoa, niin kyllä tämä varmaan siihen ihan pätevä vekoti on. Kun on tosiaan niin pieni tämä pää, että tämä menee oikeastaan melkein mihin vaan. Aikaa tämä joku, varmaan 5 milliä, kun tässä oli tämä pää, vai vielä kapea. Mutta ei siinä, tällä kertaa morjens.